Suomi voitti maailmanmestaruuden jääkiekossa. Olin itse paikalla. Uskomaton tunnelma. Nyt puhutaan siitä ja jaetaan tätä videota Suomen maailmanmestaruuden kunniaksi. Suomi voitti maailmanmestaruuden jääkiekossa. Joukkue hitsaantui yhteen. Miettikää, nämä pelaajat on voinut pelata vastakkain ja lätkiä toisiaan. Pari kuukautta aikaisemmin seurajoukkueessa. Sitten ne kootaan yhteen. Valmentaja Jukka Jalonen on kaiken A ja O, että se koko oikein tapaisen joukkueen. Että kaikilla on omat roolinsa ja kaikilla on omat tehtävänsä. Ja sitten, että ne on sen tyyppisiä ihmisiä, jotka hitsaantuu helposti yhteen. Me ollaan kuultu kommentteja siitä, että pelaajat on sanonut, että tohon joukkueeseen oli niin helppo tulla. Kaikki otettiin vastaan siihen ja kaikki kuulu siihen joukkueeseen. Joukkue taisteli itseensä finaaliin ja finaalissa vielä maailmanmestariksi. Ja silloin pitää kaikki palaset loksahtaa kohdalleen. On koonnut aika monta joukkuetta, on aika monessa mukana. Ja siinä pitää lääkärit, hierojat, fysioterapeutit, kaikki pitää sopia siihen jengiin, ettei siellä ole yhtään mätämunaa siinä koko joukkuessa. Koska yksikin tyyppi voi pilata sen koko tunnelman siinä. Ja muistakaa, mulla on kunnia ensi torstaina 19.45 Alfa TV:llä. Saan haastatella Leijonien päävalmentajaa Jukka Jalosta ja Kalervo Kummolaa, joka on tehnyt pitkän uran jääkiekossa ja yksi syy, miksi jääkiekko on noussut Suomessa. Siitä tulee mahtava juttu Alfa TV:llä 19.45 torstaina. Molemmat äijät mun haastattelussa. Tehdään siitä hyvä. No. Politiikassa tapahtui vähän samanlaisia asioita, kun NATO-päätös tehtiin. Silloin poliitikot hitsaantui yhteen ja päätti yhdessä samoista asioista ja päätti, että Suomi menee NATOon. Muutenhan politiikassa on se ongelma, että kun pitäisi tehdä päätöksiä Suomen edestä, niin sitten tehdäänkin päätöksiä oman puolueen tai oman kannattajakunnan vuoksi tai niille, jotta saadaan pidettyä ne omat äänestäjät. Se on ongelma. Nyt talous on tosi huonossa mallissa. Inflaatio nousee, eli hinnat menee ylöspäin. Ja palkat ei mene yhtä hyvin ylöspäin. Nyt tarvittaisiin Suomeen iso remontti talouteen. Muuten meillä käy huonosti. Ja se, mikä tässä on ongelma tietysti, on se, että ihmiset ei oikein ymmärrä, että mihin ollaan tällä hetkellä menossa, kun ruoan hinta, bensan hinta ja kaikki nousee, mutta palkat ei nouse. Nyt tarvittaisiin yhteinen talouspolitiikka. Tehdä yhdessä näitä asioita niin, että päästäisiin semmoisia tuloksia, että Suomi alkaisi kukostaa uudelleen. Miettikää vähän. TV:stä seurasi 3 miljoonaa ihmistä ottelua. Mutta jos lasketaan kaikki pubit ja kaikki kisakatsomot ja kaikki, niin varmaan 4 miljoonaa ihmistä katsoi tätä finaalia, joka on aivan uskomaton määrä. Suomalaiset hitsaantui yhteen. Suomalaiset sai kannattaa yhtä ja samaa joukkuetta. Ja se päättyi hyvin. Me voitettiin maailmanmestaruus. Mieti, jos tällä samalla fiiliksellä tehtäisiin eduskunnassa päätöksiä. Voi voi, että Suomi olisi hyvä maa.